Moi ja tervetuloa vlogin pariin. Tämän jakson aiheena mä ajattelin kertoa vähän, että mitä tekniikoita mä valitsisin itse, jos pitäisi ottaa nyt tekemään uutta web-saittia. Ja itse asiassa mulla on tässä esimerkkinä Monday, tällä hetkellä työn alla oleva saitti, joka toteuttaa näitä tekniikkavalintoja, mitä mä oon tehnyt. Lähinnä tää keskustelu liittyy siihen, että mitä mä valitsisin nyt tekniikoiksi tällä hetkellä, koska JavaScript on muuttunut viimeisen vuoden aikana tai 1,5 vuoden aikana paljon enemmän kuin se on muuttunut edellisen, en muista oliko se 5 vuoden aikana, vai kauemminkin. Kehitysnopeus on nyt tosi suuri ja sen lisäksi, että itse JavaScript muuttuu, niin uusia frameworkkeja, uusia tapoja käyttää JavaScriptia tuntuu tulevan koko ajan, joskin tällä hetkellä se tahti on ehkä vähän hidastunut siitä, kuin mitä se oli vaikka 3 vuotta sitten, jolloin niitä tuntuu tulevan koko ajan. Mutta tämän videon tarkoitus on siis valaista vähän, että mitkä on ne tämän hetken tekniikat, mitä kannattaisi käyttää, kun alkaa tekemään uutta websitea. Niin varsinkin ihan tyhjästä, tai sitten jos on päivittämässä uutta saittia, niin sitten joutuu miettimään, että kannattaisiko tämä päivittää kerralla vielä pidemmälle kuin vain sieltä täältä. Tervetuloa mukaan seuraamaan. Mulla on tässä nyt teille esimerkkinä keskeneräinen, mutta jo jonkun verran aloitettu projekti Monday.fiin uudistus. Ja voidaan katsoa tätä siis eka vähän konseptimielessä. Tässä näette, että no nyt nämä leiskat ja kaikki on vielä ihan samat kuin nykyäänkin, mutta suurimpana erona tämän hetken versiossa nykyiseen on se, että sen sijaan, että täällä näkyy geneerinen YouTube-nosto, niin nyt tässä näkyy viimeisin video automaattisesti etusivulle. Ja kun sä painat tästä, niin sit sä päädyt tänne niin kun videon omalle sivulle, jossa näkyy thumbnaileina seuraavat 5, itse asiassa näitä on kyllä 6, seuraavat 6 videoa ja sitten valitun videon description teksti ja mahdollisesti myös tagit ja muut, jos ne on relevantteja, mutta nyt tää mahdollistaa sen, että toi Google näkee meidän blogiin paljon paremmin ja se osuu Google-hakutuloksiin paremmin, koska tää parantaa meidän SEO-näkyvyyttä merkittävästi. Se miten tää on tehty nyt on, että React renderöi ensimmäisellä sivulatauksella tämän sivun suoraan jo Node-serverillä, käyttää samaa koodia siellä, mitä käytetään kun renderöidään tämä sivu tässä niin kun sivun selauksen aikana. Eli samalla koodilla saadaan saavutettua se, että frontend-serveri renderöi sivun, mutta myös sen, että sama koodia voi käyttää siinä vaiheessa, kun selaimella selataan sivulta toiselle, niin sama koodi on käytössä. Jos mennään katsomaan ihan tarkkaan näitä niin kuin ohjelman osia, täällä on esitelty Redux Store, tässä on sen periaatteessa konfigurointifile, jossa on kaikennäköistä kamaa, mihin mä en tämän tarkemmin mene nyt. Voitte tutustua sitten omalla ajalla tarkemmin. Se mikä on kiinnostavaa on se, että mulla on täällä Reduxin tilanhallintaan liittyen aktioneita, jotka on ihan funktioita, jotka muokkaa tilaa niin, että ne dispatchaa tilaan tyypin siitä asiasta, mikä muuttuu, ja sitten itse sen payloadin tässä hash-objektin mukana. Ja tässä on API Signeton, josta se tieto käydään hakemassa. Meillä on 2 API-metodia, toinen on ihan perus get, joka hakee kaikki, ja sitten on get latest, joka hakee etusivulle sen ensimmäisen. Nämä on vielä varmasti mahdollisesti muuttumassa matkan varrella, mutta nämä on nyt nämä millä päästiin vauhtiin. Sitten mulla on vastaavat reducerit on täällä, get latest reducer ja sitten videon lataukseen tämä. Näin simppeleillä funktioilla pystyy Reduxissa tilaa hallitsemaan. Tosi selvä lukijalle, mitä tässä tapahtuu. Olettaen, että osaa ylipäätään koodata. Ja no ei tässä oikein muuta konseptina lähinnä oli se, että SEO-optimointi
paranee blogin osalta ja se vaati sen, että sivu pitää olla rendattu jo serveriltä sitä haettaessa täysin, eikä niin, että haetaan vaan sivun skeleton ja sitten selaimessa JavaScriptille lisätään loppukontentti. Jos tällainen sisältö kiinnostaa, niin laittakaa peukkua, ja mikäli teillä on jotain muita frameworkkeja tai kirjastoja, mitä te käytätte tai mielellään käyttäisitte seuraavassa projekteissa, niin kirjoittakaa niistä ihmeessä kommentteihin, kiinnostaa kyllä kuulla, mutta tässä on lähinnä nämä mun valinnat, ja tän ei tarkoitus tavallaan myöskään kattaa koko mahdollisen projektin arkkitehtuuria, lähinnä vaan sen selainta lähimmän serverin ja selainkoodin osalta käyttäisin itse tätä komboa monessa tapauksessa. Tämä on nopea, vähentää duplikaattikoodien määrää ja on suoraan SEO-ystävällinen. Ja jos riippumatta datastoresta, eli mikä datapalvelu on käytössä ja mikä tietokanta on käytössä, niin mä ehkä tekisin sen niin, että se data tulisi rajapinnan kautta fronttiserverille ja frontti ei sinänsä tiedä, että mitä tietokantaa tai mitä ohjelmointikieltä siellä itse datalayerilla on käytetty. Vähän tolleen mikroservice-tyyliin. Kiitos kun katsoitte ja nähdään ensi viikolla. Moro!